No niin, morjesta uuden videon parissa. Tässä videossa laitan tuo etuvanne paikalleen. No, vaihdanko mä viime videossa varmaan vaihdan kytkimeen. En se muista. Joo, mutta se meni rikki tai se ei pysynyt ne joust paikallaan. Niin, no tuolla on vähän juttu siihen. Sitten tuo oli samurassa, koitti sitä sappaa käyntiin, mutta ei se oikein toimi, niin en tiedä, jaksaako se laittaa kuntoon. Mutta ainakin tää Orjo nyt laittaa kuntoon. Tässä tosiaan katkesi tuo etulokari taas. Niin meillä on tässä videossa varmaan tehdä paremmin sen. Ja nyt on ilta, olisiko tänään torstai. Niin mä varmaan laittanut tää lokarit, ton lokarin, sitten sen kumiin. Ja sitten huomenna jatketaan tässä samassa videossa. Laitetaan tohon tuo käännöslaite ja sitten ne kytkihommat. Niin nyt mä voin esitellä mitä mä ostin. Ostin, mutta tilasin tuontitukulta. Eli siis tässähän nää ois ekanakin tuohon vanteeseen ulkumi. Sitten sisäkumi siihen. On varmaan oikein kokoinen. Sitten sytytystulppa, kun oli halvempi kuin tuolla moton, se 1,5 euroa halvempi. Sitten tässä on tää kytkimen tai tämä mikä onkaan. No nyt tietenkin loppu tallennustila, mutta siis nämä kytkimen kengät tilasin myös. Ja sitten mä kysyin vähän, että laittakaa tarrojen mukaan, niin ne sitten vähän niinku laitto. Tossa on 4 tommoista isoa tarraa, ja sitten 2 arkkitarroja. Että kiitos tuontituku. Nyt lähdetään asentamaan. Ekana kolvataan tuo kate vaikka paikalleen. Laitan kameran tonne jonnekin kuvaamaan. Ja vähän siis, tää takia nyt on täällä kun täällä vähän ripsi äsken vettä. No ei nyt ripsi, mutta kumminkin täällä nyt siivosin tänään, niin voi vähän nyt täälläkin tehdä kaikkea. Niin, no kuvataan kohta sitten, kun saadaan tehdään niin. Mä oon irtannut nuo tosta ja menen tonne pöydälle kuvaamaan. No niin, tässä väliin kun tuo kolvi lämpee tossa, niin haluatte sitten tehdä video, että missä mä esittelen nämä kaikki vehkeet, mitä mä tällä hetkellä on. Eli mä on tää BSC, tää Orion, tuo Suzuki, niin, ja sitten Samuro on tuolla takana. Mutta tätä ei tarvitse varmaan esitellä, kun sitä Samurata, niin voisi esitellä nämä 2 kampetta. No tosta on tuossa video siellä YouTubessa, mutta tästä ei ole mitään. Niin voisi tehdä sellaista videoa, ja jos ihmettelis BSC-kantta, niin mulla oli ajoitus silloin väärin joskus. Kasasin sen, niin venttiilit on vähän huonossa kunnossa. Mulla on uudet venttiilit tulla, mutta en ole kerännyt vaihtaa, koska tosta oli nyypetty tuo kanta, niin sitten mä yritin tehdä tuohon tämmöistä viirtossa sitten tasapäkärillä. Ei se on silleen kestää ristikäärillä, mutta ei. Ja niin sitten mä sain Ukilta lainan tuosta hitsoskoneen, niin pitäisi hitsata tuohon semmonen joku tikku kiinni ja vetää sitä auki, mutta niin. Et haluttu semmoista videoa, missä sitten olisi tämmönen Suzuki S1 ja sitten tää BS ihan niinku silleen, että joo. Mut kohta päästään kolvaamaan. Tai mitä onkaan. Joo, en mä tätä jaksa kuvata, mutta mä nyt teen, kun tuo aika ärsyttävää tehdä, niin en tuossa mitään järkeä alkaa kuvailla, mutta mä nyt teen tuon. No niin, nyt se on korjattu jotenkin tohon ja sitten tässä videossa varmaan, mä laitan tässä tämän videon jälkeen varmaan tämän myyntiin, että joo, niin nyt mä laitan nuo paikalle ja sitten laittaa kumia paikalle tuohon vantaille. No niin, nyt on laitettu tää lokari ja numerokilpi. Mä laitan nyt vähän kumia vanteelle. Joo. Tässä on tosiaan työkalut, eli Fire ja Iskanoit tällä saattaisi mennä, tällä menee hyvin, et ei tarvitse rengasrautaa, mutta palataan rengasraudat ja nyt mä laitan laittamaan, mä kuvaan sitten kun se on puolessa pelissä, sillä että mä laitan sisäkumia siihen, niin voin kuvata silloin tästä lisää. No niin, nyt sä saatu siihen puoliksi tolleen ja sitten laittaa seuraavaksi sisuskumi ja sitten laittaa paikalle. No niin, nyt saatiin tuo kumi paikalle. Niin mä tässä lähden nukkumaan, niin ottaa huomenna sitten lisää. No niin, nyt on uusi päivä ja jatketaan ropaamista, niin mä laitan ton etuvanteen tuohon paikalle, niin sitten laittaa sitä käännöslaitetta ja kytkintää näitä paikalle. Niitä mä voin kuvata, mutta tätä nyt ei jaksa kuvata.
Seuraavaksi mä otan tuohon käynnistyslaitteen, niin mä sitten kuvasin kytkimen kasaamisen. Niin mä nyt laitan tuohon käynnistyslaitteen ekana. No nyt tarkastetaan ja kytkin. Tämmönen setti. Ja ekana pitäisi ottaa tää pultti pois. Oho. Sitä pitää uusi kytki. Noin. Mistä se pultti? Sitten näkyy. Otetaan vaikka tuo, niin laitetaan tuokka tonne. Niin se ei mahdu pyörimään. Sitten näin. Nyt se on ihan hyvä kirevyydellä. Nyt otetaan vettä. Se on vähän vettä. Sitten seuraavaksi mä ketkä mennessä mitä sattuu. No. Sitten tuosta kun tappara nuo. Ei mennyt. Nyt meni. Tää rattaalle. Sitten tästä kuule. Tämä. Kytkin laita. Niin. Tosta. Niin tälleen. Näin. Sitten. Noin. Sitten 8 millinen. Hylsy. Sitten nyt pitää mennä taakse. Sitten nää lyhyet on eteen. Ei tää kiertetä. Noniin. Ei tää kiertetä. Se tuu puuttua sille. Ei saa enää vettä. Se on pikku kuuro. No niin, nyt olisi pelkä tulpa vaihtunut. Mä vaan tulpaa kokeillaan fiksi käyntiin, niin ja sit tässä jos mä laitan myyntiin, tänään laitan myyntiin ton. Ja pestä sitten kohta tuo etupyörä myös samalla. No niin, nyt tuo on aika hyvin. No niin, nyt se perkaa, tää toimii aika hyvin. Seuraavaksi olisi pesu ja myyntikuvien ottoja myyntiin. No niin, nyt tää Orion on laitettu myyntiin nettimotoon. Iiden voi laittaa tähän. Ja no ei tässä nyt oikein mitään oo. Tonne laitoin pultit paikalle, että nyt kone pysyy kunnolla kiinni ja se nyt toimii, se on pesty. Kaikki pitäisi toimia, kun kytkin toimii priimasti ja kaikkea, niin se nyt vaan myyä ja katsotaan mitä seuras ostan tai mitä tulee. Mulla on yksi haave, mutta en sitä vielä tänne kerro, mä en saa rahoja kassaan siihen, mutta joo ja nähdään ensi videossa. Ensi videossa saattaa olla samurai, sitä en tiedä mistä, tai sitten näette esittelystä. Huomenna tein tosta ton kansiremontin varmaan ja sit voisin tän esitellä tai katsotaan ensi videossa. Mutta tää video nyt olisi tässä.